No niin Lauri, missä me ollaan? Haluatko kertoa vähän, että mistä tästä on kysymys? Mehän ollaan tällä hetkellä täällä Airiston pohjoispuolella, tuossa aivan Viittakarin tuntumassa. Noin 16 minuuttia lähtöön. Viittakari on legendaarinen purjehduskeskus. Se on ollut jo ammoisina aikoina 1856 Airiston segelsällskapin perustamiskohde. On hyvin todennäköistä, että jo sitä aiemmin Turussa on käynyt purjehdittu kilpaa ja näillä samoilla vesillä. Hieman myöhemmin vuonna 1932 Turun pursiseura rakensi tuonne keltaisen ojun suojaksi palkintotuomareille ja siitä lähtien se on palvellut Turun purjehdusseurojen toisena lähtöpisteenä. Sopin merkiksi vuonna 1947 Turun pursiseura myi kaikille alueen pursiseuroille kyseisestä ojusta osuuden, myös Turun työväen pursiseuralle. Työväen pursiseura tosin joutui maksamaan omasta osuudestaan vain 5 000 markkaa, kun muut maksoivat 10 000 markkaa. Syynä oli, että he kuitenkin käyttävät purjehdusojua vähemmän. Ja mikä tämän kilpailun tarkoitus oli? Me ollaan tänään kisoissa, niin mistä tässä kisossa on tänään kyse? Siis purjehdimme 80 merimailia Pyytinkarin nimiselle saarelle vähän kierrellen ja kaartaan tuolta saariston sydämessä. Ketä kaikkea meillä on tänään? Voi jutella? Meillä on 12 minuuttia lähtöilari. Nyt sinun täytyy keskittyä tähän toimintaan. Reportaasi jatkuu myöhemmin. Saat sä vedät toi levon? Pitäisikö karistaa? Ehkä. Miksi kareita karistaa? Mitäs niillä tehdään? Tippuu omia aikoinsa. No mut ehkä veneessä. Ei, kattokaa mihin suuntaan. Tuolla spinnun näin. Nyt nää jää tonne. Okei, ei tähän nyt tiedä mitään. Mut siis eikö me tosta elis mennä siitä niinku? Ei. Mistä mentiin? Mikä toi on?
Mennään niinku tuolla laivun perään. Joo, me mennään tonne, kato tuolta Niin, juurikin sinne. Orhisaaren Krampin välistä. Jenu auki vielä. Oletko Lauri vähän raportoinut, mistä tässä nyt on kysymys oikein? Hasse voi raportoida. En mä tiedä yhtään. Mä No, Lauri, kerro sä saat. Me ollaan tällä hetkellä tyypillisessä airistosäästä, eli ei tiedä mistä tuulee. Ja pian niin Rymättylän vuorten jälkeen meitä uhkaa kauhea myrsky. Tiedätkö mihin me ollaan menossa? Kato noin nosta spinnu. Ei, no, Jussi, onko se valmis? kohta meidänkin täytyy nostaa, kaikki muutkin nostaa. En tiedä miksi, mutta ei se nyt ole niin väliä. No, mutta noilla vetää. Toi liikkuu. Työntäkää sitä isoa eteenpäin. Se on eteenpäin. Tämä voi tulla välillä. Jaha, nyt reportaasi taas loppui. Cut the crap. Tässä on. Ai tossa on vielä muuta. Eikö löydy? Ei. Kyllä siellä jossain on. Joo, mä etsin. Wow. Se on tuplana itse asiassa tässä. Vähän Joo, se on toinen päällä. jäätävän kokoinen. Ja kirkkaat värit. Kyllä. Löytyy. Hyvä. Jos olet oikein tuunassa, niin se on jallutin. Ha? Se on sitä jallutin, mitä voi sanoa suoraan. Se on oikein sellainen. Tiedätkö ne kahvi, että Nörö. Cafe Normal, se on niinku kahvi ja konjakki. Tuollakin aiheutaa vähän semmoista pientä hässä. Hei, minne sit seuraava? Ollaan me menty näin suoraan. Näin suoraan. Minne me ollaan menty se retkistoon? Mä tiedän. Mä luulen, että toi taisi olla vielä kyllä. Vaikea pysyä kartalla. Tää on aika selkeä. Aaltoja! Aaltoja! Alright! Siellä on kamina pitänyt. On muuten, kyllä toi varmaan toi iltoinen jonakin. Millä Laurinen on. Tehdään me rotesti, että niin kaminammin vastaan, että se ei väistänyt niin isoja aluksia. Nyt tuli aika lähellä kyllä tuo yksi potku. Sieltä on taakse. Missä se laiva meni? No, että meidän kaikkien toisella puolella. Toi laiva edes
vene. Nyt tulee vähän enemmän protesti. Menkää, hevo. Kyllä mäkin, kun mulla on tullut sellainen niin kuin Hankolla menty, niin siinähän on se syvä väylä. Menee sieltä niin kuin Hangon, niin kun tullaan niin kuin tänne näin. Lauri vähän raportoida. Changing by the Devil. Purjeveneitä on edessä ja takana. Ilman Jussi ihmelaitetta me oltais aika kusessa täällä. Näkyvyys on noin puoli mailia. Tuollaisia epämääräisiä kivelohkareita näkee joka puolella. Niin täällä olisi aika piru yksinäinen olla, jos ei olisi sitä Jussin laitetta. Vettä tulee ja tuulta on ihan kivasti ja 8 metriä, ei 8 solmu vauhti. nyt mennään broachaan. Juuri näin. Mitään järkeä. Näkyvyys on huono. Navigointivuoro. Täällä. Kasiveneen kajuutassa. Duetto Vinssikampien läheisyydessä. Nyt on sitten matkaa vielä jäljellä jonkun verran. Täältä näin. Ollaan reilusti yli puolen väliin, tai no puolen välin tuntumassa. Vähän reilu. Tossa tulee lenkkiä takaisinpäin. Tätä vielä vedetään muutama maili, 5-6 mailia. Tuolla kääntöpiste ja sitten sen jälkeen lähdetäänkin vetää takaisinpäin. Varmaan nyt tällä hetkellä nopeutta 6.6-6.3 solmua. Sen jälkeen sitten vähän vauhdikkaammin, päästään vähän vauhdikkaammin. Saattaa tulla joku myötätuulipätkä tuolla vielä lopussa. Että näin. Jännää, vähän väsyttää. Aikamoinen elämys. Lauri, mihin me meidän kanssa kilpailijat oikein hävisi? Sä löydät se kamera kanssa. Mummot meni, mikä mummo juttu se oli oikein? Mikä se on? Hävisi niinku Mummo Sumu. Vai Mummo Sahara? Tää puolukkaa, eikö mitään? Puolukko Saharaa. Missään niin. Täällä on joskus liittyy pahoja sumoja tuolla. Nyt oikein alkaa kadota tuonne.
Pirates of the Pyytinkari. Katoaa mummosta sumuun. Tässäkin sen verran mastoon, että tehdään niinku ihan tollasen tämäkin vaikuttaa, että tulee pastot. Se on ihan uskomaton, kuinka paljon teillä on niin Blue aivan niinkö. Ei, siihen jäi. Ei nyt tuo niin helposti tuolla, on niin paljon enemmän. Toi viime vuonna on aika. Se on niinku paksu sikari. Tiedät mitä siinä join. Vähän voi ottaa kireytystä. Kunhan ei ajaa jotain pahan käsiä. Kuulut pattoiseen pyörä, se on usein säännössä. Ette mitään sääntöjä ollut. Ei sukka sääntöjä. Ei mulla oo sääntöjä. Ei toikaan nyt ihan nyt pääsee vapaisiin. Miettikää tollasen kipolla jutut maailman. Eikö katso? Kukaan ei riemasta. Ylipäätänsä kun sanoo jotain tänne, niin täällä alkaa tyypit tulemaan sellainen liikkeeseen ei tuhlata liikaa energiaa enää. Me ollaan joka tapauksessa päästy kuitenkin viimeiseen kurviin nyt sitten. Kyllä me nyt aletaan olemaan. Viimeisessä kurvissa, mutta vauhti ei enää päätä huimaa. Että Ota vähän tonne. Niin, 2 solmua melkein vauhti. Mä nyt laittaisin rintaan siihen keskelle. Haluatko Lauri raportoida meille vähän tilannetta? Kello alkaa olemaan tässä kutakuinkin 10. Jos olisin ollut Pentalassa, olisin nyt ollut tällä hetkellä kuiva. En välttämättä kyllä yhtä innostunut, mutta siellä meitä olisi odottanut ratakisa, mutta olemme saapumassa pian Pyytinkarin maaliin. Meitä edellä on vain 4 venettä, toki on 2. Oletettavasti Kaminami ja Santippe. 3. meillä ei ole harmainta aavistustakaan, mutta siellä ne jo saunovat. Me olemme vielä täällä 5 mailin päässä. Noin 4 mailin päässä. No, noin 4 mailin päässä, jossa tällä vauhdilla olemme aikaisintaan 3 tunnin päästä. Hirveänä valkoisuutta. Vai. Nyt puhutaan sentään niinku yksinumeroisista tunneista ja niinku yksinumeroisista maileista kuitenkin enää.
Kuulkaa, tää ihan virallisesti ilmoittaa, että 5,4 mailia maali. Volvo. Jos me ei oltais parannettu. Niin, tuolta just jostain määrää taas, niin kuin, että se olisi voinut olla enemmän. Niin. Joo, ei tätä pidä liian vakavasti. Oliko tää nyt sitten, tää on niinku meidän palkinto, jalostajarundin? Onko se joku toi vai? No niin, mulla on vähän semmonen kuvitelma, että joku täällä nyt heilutteli, jota muillekin jaettiin jotain tämmösiä satseja. Kyllä. Jalostajarundi. Kato, joo. Siinä teepaita. Joo, siinä on vaan näköjään yksi. Mä voin ottaa kotimatkalle kuiva. Se varmaan Saat aina kun on märkä, eiks vaan? Onko toi MPX vai onko se joku muu spray-toppi vaan? Se sitten se oli Niin. se oli se PR. Sitä kakkosta katoin silleen niinku Cruisen kautta. Moro Erkki! Akateemisella oli ihan hyvä osallistuminen näissä kisoissa. Oli näin lähellä, että mä olisin soittanut sun perjantai tuoksi kisaamaan. Ja kuinka lähellä? Näin lähellä. Noin lähellä. Oisit vai? Et sit soittanut! Mä koitin soittaa tuossa kilpaan. Huutani lähinnä. Mä olis huutanut kovempaa. Kyllä sä olit siinä aika etukannella, kun mä huutelin. Jaa. Long time no see. Yes. Kun sä sahat pahaa. Commodore. Morjes. Joo, Normis Sääntökästä kanssa. Mikä tää vene nyt oikeesti on? Tää on 8. Onko se 8? Teillä ei ainakaan purista sitä 8 alaseinää. Oliko se siellä? Mä yritin katsoa, että tää on vähän erilainen. Just viime viikonloppuna vein Ruotsiin yhden 8. Minkä? Pirkitin. Se ei ole Suomessa, se on ruotsalainen. Joo, mä tiedän siis meidän tiimi sit taas, niin noi on ollut Birgiti siinä MM-kisat. Niin, joo. Joo, ja siis Miku ja Milla on ollut siinä kanssa.
Tietysti vähän niin erinäköisiä. Kaikki tietenkin sisältä samanlaisia askettisia. Tai tietysti teillä on mikroaaltouunit ja kaikki. Joo, ja pureaa. Just näin. Onko se siinä biljardipöydän vasemmalla vai oikealla puolella? Se on oikealla puolella. Baarikaappi on se on tässä. Tutun näköistä likkuu. Mennäänkö me, jaksetaan mennä? Niin? Me mennään saunaan. Tuks teki? Me tullaan pian. Tai sitten vissiin viedä spotiin vai miten te käy? Poti, minkä poti? Se voitit. Miks meinaat? Nyt tästä tullut maali, eikö tuolla se Oopu? Tai Oulensbanken? Joo. Eikö teillä ole... Me laskettiin, että teillä pitäisi olla 15 minuuttia meidän jälkeen. Me oltiin 13,5 tai 4. Niin. Miten mä tiedän, missä on ihan... Mä en tiedä missä kohtaa sitten oikeesti on se seissin raja sitten, riippuu aina vähän kauan kisa kestää. No, mut hauskaa meillä oli. No niin oli meilläkin. Sehän kuulostaa siltä, että tässä on edelleenkin niinku Tämä on nyt jännitys kovaa. chance trophyin, että Katsotaan nyt noista pikkuluokista yhtään, että kuka tulee milläkin löyssillä sieltä perässä. Se olisi aika hyvin, koska jos se menisi niin ne voitti viimeis kun me oltiin täällä. Me oltiin kakkosia. Toi sama vene. Joo. Mikä tää pitkä oli? Erkki vai? Ai tää? Eikö tää on lanssi? Tää on se spede, mikä niin? Se sede. Mutta täällä on yksi lanssinkin mukaan. Eikö lanssi? Tää oli se, kun me vedettiin sen luovisohi. Niin. Onks tää just se? Joo. Tommosen SS55. Joo, siellä kun oli, että se oli pitkä siinä meidän. Vede 55, toi on se. Kyllä komea se. Oh. Se on just tuonne saaristoon. Mut se jäi siinä kato yhdessä vaiheessa sinne makaamaan sinne tuuleen sinne päin. Kato, jalosta ja kaiken näköisiä. Noin. Niin, nyt ollaan sitten purjehdittu kohta vuorokauden putkeen. Kerran käytiin saunassa välillä, mutta muuta ei oikeastaan ole. Koko ajan ollaan vedetty. Ja Keli muuttuu jännemmäksi hauskemmaksi. Nyt alkaa olla nopeutta vakiona toi päälle 9. Kyllä se, eikö se käynyt vielä päälle 10? Ei vielä käynyt. Mutta koko ajan kutkuttelee. Pientä potkua vaan tarvittaisiin, sit päästä yli 10. Viime yönähän se nopeus saattoi todennäköisesti käydäkin korkeammalla kuin se sivutuuli osalla. Eikö se ollut sivu? Vai oliko se niin se oli sivutuuli. Ja sit me vedettiin kuitenkin siitä sivutuulelle speedulle. Ja siinä varmaan oli kyllä päällä 10 jossain. Mutta nopeusmittarissa ei ole valoa, niin sitä ei voida kukaan rekisteröidä. Niin. Ja ainut järkevä ratkaisu tässä kohtaa tietenkin on se, että kun kutsuu sut uudestaan purjehtimaan, niin sä lähdet välittömästi uudestaan. Koska on tässä viikonloppu vielä jäljellä. Ollaan Nepsellä. Mitä? Vai haluatko kommentoida Lauri jotakin tätä tilannetta? En juurikaan, kotiin ollaan palaamassa. Kotiin ollaan palaamassa. Hyvä. Hyvä selvä. Palataan.